ajokausi ohi. Tuossa ajaa Hondan sisään. Talliin. Oi, ensi kesänä jatkuu sitten ajelu. Ihan kiva tämmönen 800 VFR. Tuli tässä syksyllä hommattua ja kerkäshän tällä melkein 3000 kilometriä tässä ajella, että kohti ensi kesää sitten mennään. Täytyy tässä talvella vaihtaa tähän termostaattia. Tehdä vähän huoltoa. Kytkinnettä ja jarrunnetta siihen tuli vaihdettua ja tietysti öljyt kun se ostettiin tossa noin, mutta ensi kesänä sitten ajellaan tällaisella koko kesä. Kyllähän tällä kelpaa nyt